No niin. Tässä on Wiffmansin Creek Brutti tämmöisessä skumppapullohenkisessä ratkaisussa tarjoutuva kirsikkaolut 2019. Tehty pari vuotta on ollut kirsikoiden kanssa pullossa tuo kepu. 6%, 7,50 ja tommonen punertava väri totta kai. Ja kirsikkainen tuoksu kieltämättä. Semmonen mukava hapan. Kirsikkainen maku. Vähän kuin jotain saueria melkein jois. Semmonen joo, vähemmän keinotekoinen tunnelma ehkä kuin muissa. Tässä on aitoja kirsikoita hehkutetaan tässä pullossa. Tämähän on mitä Italian maahan tuotu. Tää on omituista, koska tämähän on kuitenkin Etelä-Afrikasta ostettu. Tämä on mun mielestä belgialainen, mutta joo, kyllä, Belgiasta. Okei, mukava kirsikkakepu. 4/5.